Terve. Sen verran sitten tiedotusta tulevista videoista, että mä oon noita kokkausvideoita niin kun tehnyt varastoon. Mulla on niitä joku pari 30 ja sen tähden mä oon tehnyt niitä varastoon, koska on sitten taas mulla on sillä lailla muutakin asioita, että mä en välttämättä ehdin niin kun joka viikko tehdä, että mulla on sillä lailla, mulla on varmaan nytkin jostain huhtikuulta vanhemmat videot, että ne on sen verran ajattomia tämmöiset kokousvideot, että niitä voi julkaista sitten niin kuin missä järjestyksessä hyvänsä ja koska vaan verrattuna sitten taas johonkin maisteluvideoon, missä sä maistelet jotain uutuustuotetta, niin pakkohan se on silloin heti julkaista, muutenhan se olisi vanha ja sen tähden mä oon tosiaan noita tehnyt varastoon, että mulla on niin kuin paljon kaikkea semmoista muuta hommaa, että mä en välttämättä niin kuin ehdi tosiaan tekemään niitä joka viikko. Ja sitten se tietysti ei ole semmoista kauheata stressiä siinä. Mutta tämän asian pointti on siinä, että älkää sitten ihmetelkö, jos samalla viikolla ilmestyy kaksi videoa ja toisessa mulla on kesätukka ja toisessa taas vähän pidemmät hiukset ja sillä lailla niin kuin eri olemus, koska mulla sitten taas niin kuin toi painokin on vaihdellut 10 kiloa haarukassa, että toisessa videossa on ohkaisemmat posket ja toisessa vähän paksummat ja tosiaan tämmöisiä yksityiskohtia ja sitten niin kuin kokkausvideossakin vanhemmissa, niin mä leikkaan vielä sipulit käsiin ja muuta, että nythän mulla on toi raasti, mitä mä käytän näissä uudemmissa videoissa, niin näissä tulee semmonen pikku ristiriita, että älkää sitten kiinnittäkö niihin huomioon sen kummemmin, että ne on vaan eri aikana tehty ne videot. Eli tässä nyt oli ne tärkeimmät sitten, mitä mulla oli asiaa, niin palataan sitten taas seuraavien videoiden parissa, eikä tässä sitten taas muuta kuin morjens.